Moi vaan kaikille, meikäläinen master, oikein paljon tervetuloa Pritsesin pariin. Täällä ei ollut yhtään ironia täällä luolassa. Oh, nues. Ja mä kun lähdin tänne niin lujaa ja yritin saada tavaraa. Mut hei, ilmeisesti mun FPS-juttu on korjannut. Mä jotain säädin OBS:stä, mut mä en edes muista mitä. Mutta pääasia on se, että nytten tää peli toimii taas kunnolla. Elikää voidaan kuvata hyvin ilman sitä turhauttavaa tajuttoman matalaa FPS. Joillekin ehkä ihan normaalia, mut mulle epänormaalia. Mä vähän nyt seuraan tuota chattia, että millaiseksi se menee. Jos se menee kovin ikäväksi, niin sitten minä kyllä otan sen pois käytöstä. Koska en tykkää ikävästä chatista. Miksei täältä nyt löydy yhtään ironia? Ei yhtään. Täällä ollaan hakattu jo ties kuinka paljon. Kun tuossa löytyy timantteja, mä en ole vielä löytänyt yhtään ironia, niin mua ärsyttää hyvin paljon. Eikä kukaan tuu tänne. Ei hyvä. Missä on... Oikeasti missä on kaikki? No okei, okay, no... Refs, ei jaksa lukea näitä. Minä kun luotin, että kerrankin oltaisiin voitu saada toi hyvä chatti, mutta ei sitten. Ja, no niin, missä mun kaikki aarre nyt on? Ei nää yhtään. Nyt mä ehkä vähän paremmin ymmärrän niiden elämää, keillä ei ole minerkettiä. Tähän on ihan kauheeta. En tähän löydy yhtään tätä. Siitä melkein tiputtiinkin, mutta onneksi ei ollut lähelläkään. Vieläkin saa... No niin, vihdoinkin. Ja nyt mun pitää mennä uudestaan tonne maanpinnalle, koska mulla ei oo puuta mukana, koska mä kuvittelin, että siitä luolasta olisi löytänyt heti ironi. Välillä siellä oli ihan sikana diamondia, välillä siellä oli ihan sikana ironia, nyt siellä oli kultaa. Kukaan ei tykkää kullasta. Kulta voitais vaan poistaa tästä pelistä. Hei, sultahan mä saan lainattua näppärästi. Tuota. Ja sitten uunini. Pystytän tuohon hakkaan samalla vähän koalia. Mutta on kyllä tosi hyvä tää mun gamman nosto, koska enää ei tarvitse käyttää koalia soihtuihin, mikä oli ihan turhaa. Hei, tuolla muuten on... No tuolla varmaan on jo itseasiassa iron pick. Niin annetaan nyt ton pitän. Ellei sillä sitten ole olematta iron pick. Nää kyllä mä uskon, että sulla... Antaa pojan ottaa. Jaa, se ottaa ne dynamiitilla. Noin, siitä saadaan. Ei, kun mä tarvitsen vähän puuta vielä kumminkin noihin stikkeihin. No, onneksi täältä ei kauaa tarvitse puuta etsiä. Ja 7 minuuttia. Kyllä me varmaan ihan hyvin ehditään vielä tästä kamat saamaan. Ei tästä vielä ehdi mitään ongelmaa tulee. Otetaan tosta muuten valmiiksi sieni. Ja sieni, niin nyt saadaan ainakin sitten yksi sieni soppa ennen kuin saadaan edes kamatte. Tai valmiina. Silleen niinku, kyllä te tiedätte. Noin ja noin ja siitä saadaan tehtyä loistava hakku. Sitten jatketaan, meillä on, no joo kai me voidaan mennä ihan tästäkin. Ja sitten track tuolla. Noin. Sitten shifti pohjassa, koska tää näyttää vähän huonolta mestalta. Eikö tässä oikeasti ollut enempää kuin, naa tuolla on vielä. Ja se tippu voidiin. Näin, nyt joku oli silkeä voinut tulla tuosta. Vaikka tappaa minut. Mut se ei olisi ollut kovin hauska. Lähetäs tästä alaspäin, kohta voidaan träkkää. Ihan kohta. Sitten me saadaan lisää ironia. Nyt. Noin. Aa, kato heti siinä. Meinattiin kävellä onnemme ohitse. Missäs... Aa, joku on käynyt täältä nää jo hakee. Siinä oli vaan niinku yksi jäljellä. Oli aika jekku tuommoinen. Ihan turhaa käytin sen träkkäyskärän. Tästä oikeasti tulee kohta pulaa näistä aeroneista. Okei, ei mennä sinne. Se oli aika huono päätös. Missä on aeron? Nyt vähän tuhotaan jonkun toisen luolaa, mutta... Pikkuvikoja. Ja track. Toivottavasti nämä on kokonaisena vielä täällä jäljellä. Tää on, mä en hirveästi tykkää tästä mopista. Tästä loppuu nää resurssit niin nopeasti. Esimerkiksi jos timanttiakin etsii, niin ne loppuu ihan täyttävän nopeasti. Siinä on niin paljon enemmän sitä tilaa, missä mainata siinä. Onko se Icelands niminen se mappi? Mut joka tapauksessa siinä. Okei, tosta ei mennä enää alaspäin. Se on myös hyvin huono idea. Ja jos mä kuulostan vähän oudolta, niin mulla on hieman nuhaa. Ihan vaan vähän sen, mutta silti hieman. Ja tuolla alhaalla, tuossa, tää vaan saattaa tiputtaa mut voidiin. Ko? Ei.
Ei kai tässäkin nyt vaan. Miksi täällä on näin paljon tämmösiä, missä on vaan yksi? No niin, tuolla on lisää. Mä jo ihmettelinkin, että ei vaan voi olla mahdollista, koska kukaan ei ollut näyttänyt täältä mainaavan näitä. Mut joo, tästä ei enempää löydy. Luultavastikaan. Mulla on vasta 9. Tää menee niin huonosti. Niin huonosti. Nyt pitäisi löytää semmonen tosi iso iron suoni. Että ehkä tämä on se, mitä minä etsin. Vai onko? No ei tääkään nyt kyllä ihan ollut. No itse asiassa tää oli kyllä tosi hyvä. Mä arvasin, että tossa olisi käynyt noin, mutta tästä me voidaan turvallisesti tiputtautua vielä yksi, joo. No sinne meni hukkaan yksi. 4,2 minuuttia vielä. Onneksi mä kävin hakkaan ton yhden sienisopan ainekset valmiiksi tuohon. Ore-skanner. Tää on kyllä ärsyttävää, kun tätä Arroni löytyy välillä näin myöhään. Mutta ei tätä edes kannattaisi pelaa ilman miner-kittiä. Huom, oma mielipide. Tossa muuten meinas lagat. Nyt tää täällä on jotain servulagia vähän sen. Ei mitenkään paljon, mut ihan vähän se. Ja okei. Okay. No saisinkohan mä sen, jos mä hakkaisin ihan. No sain. Hieno juttu. Jaa 21. Eli mä tarvitsen vielä yhden esiintymän. Sen jälkeen voin mennä sulattelemaan näitä. Näin, joo, tästä tulee tarpeeksi. Sitten pitäisi löytää vaan tie sinne meidän. No ehkä me voidaan vaan hakata tästä tonne ylös. Eikä se niin tarkkaa. 3,3 minuuttia, eiköhän näin ihan hyvin. Tehdään vaikka ylimääräinen crafting, eikö toi uuni, niin sit saadaan ainakin varmasti sulatettua ne. Kohtahan joo iron hakku, mut ei sillä mitään väliä, koska ei tästä kummiskaan ehtis varmaan nää dynamitteet. Ei, onks tää se meidän uuni? Ei ihan, mut melkein. Otetaan tosta puolet. Sitten tehdään toinen uuni. Ne otetaan näitä ironeitakin tosta puolet. Ja noin. Sitten hän mulle sitä soppaa. Sitten voidaan käydä vilkaisen tuolla ylhäällä, että onks sinne spavnannu lisää sieniä, mitä kukaan ei oo ottanut. Toivottavasti. Koska sitten minä saisin soppaa. No niin siinä. Mä oon niin huono. No ainakin mä saan heti ainekset toiseen. En mä tajunnut, että se on siinä mun kädessäni. Arg. No joo, tosta me saadaan kyllä sit toiseenkin. Elikkä hätä ei ollut sen näköinen. Mä sain joka tapauksessa tota noin kaksi sienisoppa. En mä oikeastaan enempää varmaan tarviiska. No mut mulla olisi 3, jos mä en olisi feilannut tota. No ihan sama antaa olla. Pikku vastoinkäymisiä tommoset. Ei anneta niiden latistaa meitä. Ja kohta tulee pritkäsit vajaa 2 minuuttia. Ja mä tein äsken kengät, niin kypärä puuttuu. Me voitais kyllä syödäkin. Tää oli ihan kiva, kukaan ei tullut häiritsemään mua. Nautin tästä. Nautin tästä hyvin paljon. Noin, ja sit vielä vähäsen. Sitten minulla on kaikki, mitä minä tarvitsen. Tää mun viitta on, mä oon ylpeä tästä mun viitasta. Vaikka mä taisinkin katsoa jonkun valmiin designin tähän, että miten tämmönen tehdä. Mä vaan vaihdoin tosta, toi punainen väri oli siinä valmiis mallis violetti, niin mä teen siitä punaisen. Tää on kyllä hieno. The greatest viitta of all time. Paitsi että mä oon kyllä nyt alustavasti suunnitellut, että mä lähtisin Mainkoniin ensi vuonna. En kyllä tiedä yhtään missä päin maailmaa se on, mutta jos sinne Vaspleilta lähtee muuta porukkaa, niin sit mä varmaankin lähden sinne. Niin mä saan ihan semmoisen virallisen Mainkon viitan. Se olisi huikeeta. Ehkä mä pääsisin juttelemaan Paige'n Canadianille. Huom, ehkä. Eiks mulla oikeesti riitä? Mulle tulee 6. Mutta puuttuu yksi iron. Mutta puuttuu oikeesti yksi iron. Mun on pakko löytää nyt no niin. Löysin sen. En tarvitse sen enempää. Hei timanttimiekka, kiitos. En edes tiedä miksi sä annoit sen mulle, mutta. Vai tiputitko sä sen vahingossa? En mä tiedä. En mä näe chattia. En mä usko, jos se olisi tiputtanut sen vahingossa, niin se olisi varmaan. En mä tiedä. Haluatko sä sen takaisin? Ota vaan, jos sä haluut. En mä sitä tarvitse. Mutta, joo. Näin. Jaa, sit me ollaankin valmiita. En mä halua sille jo edes kunnon armoreita, niin en mä nyt halua sen timanttimiekkaa ottaa. Jaa, lisää soppaa.
Yksi sieni. Tuot saadaan... Ah, silloin tippuu. No mä saan mukavasti craftattyä tästä sitten itselleni yhden sopan vielä lisää. Minkä kaikenlaista kamaa muulla tiimillä on? Missä tiimissä mä muuten edes oon siitä puheen ollen? Mä oon muistaakseni kelta... Joo, mun kelta siis. Ah, mulla meidän tiimillä on taas ihan kauhean huono kama. Ei oo kyllä noilkaan hirveen hyvä. No kun tuolla jollain on tommonen timanttimekka. Kyllä hei jätkät, nyt tulkaas pois sieltä, meidän pitää tapella. Okei, noi lähti tulen tänne. Mäpäs lähden... Aikos ne oikeesti tule tänne? Kyllä ne vissiin vähän aika. Mun pitää saada... Onks sä... Noin. Tää pitää saada tapettu. Noin, nice. Jaa, mä en saanut sitä timanttimekkaa siltä. Tosta noin, jos joku tarvitsee armoreita, niin... Elikkä just toi jätkä, niin siitä saa. Ne oli kyllä vähän tyhmiä, niitten koko punainen tiimi kuoli melkein tosta yhdellä kerran. Ei, mä olisin halunnut tonne midiin. No ehkä toi ei räjäytä tarpeeksi. Joo, ei, mut siellä, siellä midissä on jo jotain. Eikä se on nyt aika huono idea lähteä enää sinne. Tuolla on aika hyvää kamaa noilla vihreillä. Sieltä tulee kuta semmonen joukkolaukaus, just tommonen. Mitä on vähän vaikea väistää. Tännekin mulla on vielä kolme soppaa tol... Toi, miten toi yksi ei ole löytänyt vielä niinku yhtään mitään? En tiiä. En vaan tiiä. Mut meillä on kyllä aika huonoa kamaa suurimmalla osaa meidän tiimistä. Hei, nyt keltaet, mennään taistohon! Noin. Heittää loput siniset. No mun kun kattoo näitten kamoja, niin ei nälkään kyllä kovin hyvin ollut. Koetaks sä päästä rakentaa? Ei onnistu minun vahtivuorollani. Missä se on, Aatos? Saanko mä mitään? En. Jaa, sit alkaa aika lailla tota noin... väki vähenemään. Hei, tossa on muuten... mulle parempi miekka. Jaa, sit tuolla on vielä sininen. Onko täällä joku ansameininki täällä? Ei, tää on vaan niinku ihan kamattomana täällä. Vähän olisi pitänyt saada. No oli sille vissiin Aeron kengät, mutta ei mitään muuta. Sinisille ei oikein nyt mennyt. Hei, ootteks te jätkät tosissaan? Me haluttais päästä pois täältä. Miksi te... Ei täällä ole enää ketään. Ei kun hetkinen, onko? Onpas! Jossain täällä. Se on niinku nyt tästä suoraan alaspäin. Onko alaspäin? Joo, se on suoraan alaspäin tästä. Ehkä mä en muuten rakenna... jos mä jotain oon Minecraftista oppinut, niin älä ikinä rakenna suoraan alas. Jos tää löytyy cobblestoneen, niin siitä on se helppo... Okei, okay, joo. Eikö se niinkun... Tuliks se mukaan jo pinnalle? Okei, okay, tuli. Voi kananuketti sentään. Onks toi tosissaan? Mä annoin sille sen timanttimiekankin. Eiku hetkinen, se vaan näytti siltä, että se blokkas sen mun tien. Hetken aikaa vaan näytti siltä. Tai ehkä se yritti blokkaa sitä, en mä sit tiedä. Kuoliko se sininen jo? Ei. Eiks teidän pitäis jätkät etsiä sitä sinistä? Se on niinku tässä näin. Tässä on 16 blokkia alempana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okei, nyt se sitten. Hirveästi mä etin ja sitten ne oli. Missäköhän ne niinku edes oli? Oliks ne ihan vaan täällä luolassa tossa? Saatto ollakin. Sitten vihreät on ainoat kello enää hengissä. Ne on kaikki linnoittautunut ilmeisesti tonne midiin. Mä voisin käydä silti nyt tsekkaan nää muut saaret, että olisikohan niitä täällä. Ja toi kummiskaan osu muhun, niin... Ei sillä mitään väliä. Ei osunut, vaikka olin paikalla. Joo, täällä on vielä joku. Mutta onks tää niinku meidän tiimissä? Ei oo, tää on niitten tiimissä. Minkälaista kamaa täällä on? Okei, okay, elikkä ei mitään. Hei, se oli keltainen, okei. Okay. Ja nyt niitä on enää 6 ja meitä on enää 7. Koitteko jotkut lähteä vallottaa niinku jo etukäteen? Ei sitä olisi kannattanut. Ensiksi olisi kannattanut varmistaa, että eihän niitä ole varmasti missään muualla täällä saarella. Okei, noin vetää dynamiitti. Hei, me päästään sniikkaan täältä ehkä. Tai sitten ei. Nää on kaikki nää barrikoinut tälle. Jos me vaan mennään täältä näin sniikisti. Kukaan ei... Ne ei edes niinku tajun... Ei! Ei ne taj...
tajus, ne tajus! Mä olin ihan varma, että ne ei tajunnut tota... Arge! Mä olin niin varma, ettei ne tajunnut, että mä tulin sieltä. Mut siin joku sai mut. Arge! Näitä on nyt tosi vaikea, kun nää pääsit tosi hyvin tälleen linnoittautumaan tänne. Näitten meidän ei olisi pitänyt, mä en oo ikinä ymmärtänyt, että miksi nämä reitit räjäytettäis. Se yleensä vaan hyökkää vasta. Niin tästä vaan, jos mä olisin vaan saanut mennä sinne midiin ilman, että se tyyppi on räjäyttänyt niitä, niin me oltais niin kun, no tää tippui joku, mut kumminkin, me oltais, tai sit se oli joku meidän tiimistä, en tiedä. Me oltais silti saatettu ehkä voittaa, hetkunen muuten. Okei, ehkä se vaan sprinttailee, en tiedä. Mut hei! Kiitos kaikille, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsit. Ei just tykkäsit, niin muistakaa painaa tykkäysnappia ja tilata kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi. Moi.